Lainat Lampinen. Mikko Vänttinen. No hei hei. Terve. Katoppa, kun hommasin tämän internetin ja minulla on siinä se teidän pankin pankkisysteemi ja enpä osaa käyttää, että miten tämä nyt saataisiin hoidettua? Siihen on olemassa ihan selkeät sellaiset ohjeet. Meiltä löytyy sellainen paperi, jossa on tämmöisiä tunnuslukuja. Joo. Tunnuslukuja ja millähän se niin kuin periaatteessa pelaa. No ei, mulla onkin kyllä ne. Ai sulla on, että sä et vaan itse osaa sitten käyttää vielä. No en, niin. Joo. Mutta eihän siinä sitten, kun se täytyy vaan saada siihen selkeästi. Mitäs? Onko siellä? Selkeästi katsomaan. Tunnusluvut ja sillä tavalla, että se jähtee homma. Tehän kuule sillä tavalla kuitenkin, että minä soitan minun nörttikaverille. Näitähän kannattaa kilipainottaa, että eihän siinä. Tuntuu olevan niin vaikeeta tämän. No, eihän siinä mitään, että. No mutta joo, kiitos. Kiitos vaan. Lampinen.